Käydään läpi Mätkäristä löytyviä symbolisen laskennan toimintoja. Ykköstehtävässä meidän pitäisi Symbolics-menusta kokeilla erilaisia komentoja. A-kohdassa solve-komentoa lausekkeelle x toiseen -3. Eli voidaan syöttää se lauseke tänne Mätkärin työpöydälle. Ja meidän pitää valita sieltä se muuttuja, mikä me halutaan ratkaista tästä lausekkeesta. Ja sitten Symbolics-menusta valitaan täältä Variable-alavalikosta tuo solve. Ja nyt kun meillä on x valittuna tuolla työkirjassa, niin se ratkaisee sen kyseisen muuttujan. Eli käytännössä ratkaisee yhtälön x toiseen -3 on yhtä suuri kuin 0 arvot. Silloin sen yhtälön ratkaisuksi saadaan 4 juuri 3 ja -4 juuri 3. B-kohdassa olisi tarkoitus kokeilla expand-komentoa tuommoiselle lausekkeelle. Kirjoitetaan taas se lauseke tänne 2x + 4 ja x -3. Taas valitaan tuo lauseke. Katsotaan, että se on valittuna. Mennään Symbolics-valikkoon ja nyt piti kokeilla expandia. Se löytyy tuosta kolmantena. Saadaan siihen alapuolelle lauseke, missä expand-komento kertoo nuo sulut auki sieltä ja saadaan se esitettyä auki kerrottuna tähän alapuolelle. C-kohdassa solve-komentoa pitäisi käyttää tämmöisen lausekkeen, missä on kaksi muuttujaa. X toiseen plus y toiseen -1. Eli käytännössähän, kun me tästä ratkaistaan solve-komennolla näitä, niin me ratkaistaan silloin, että yhtälö x toiseen plus y toiseen -1 on yhtä suuri kuin 0, eli x toiseen plus y toiseen on yhtä suuri kuin 1. Eli ratkaistaan ensin sieltä vaikka x, valitaan se x, mennään Symbolics-menuun, Variable ja sitten Solve. Saadaan sieltä ratkaisu x:lle ja sitten uudestaan samasta lausekkeesta valitaan se y, Symbolics ja otetaan tuolta toi Solve. Saadaan sama asia sitten ylle, eli siinä on ratkaistuna tuon yhtälön yn arvot, tai mitkä yn arvot toteuttaa tuon yhtälön x toiseen plus y toiseen -1 on yhtä suuri kuin 0. D-kohta. Factor ja solve komentoja pitäisi käyttää kolmannen asteen lausekkeelle. X kolmanteen -2x toiseen. Valitaan se lauseke. Symbolics factor-komento löytyy siitä neljäntenä. Saadaan se esitettyä tämmöisessä tulomuodossa. Ja siitä me nyt nähdäänkin jo ne yhtälön ratkaisut, 1, 3 ja -2. Siis sen yhtälön, missä tämä lauseke on yhtä suuri kuin 0. Ne voidaan solve-komennolla vielä ratkaista. Valitaan se x täältä lausekkeesta. Ja otetaan taas solve täältä Symbolics-menusta. Me saadaan ratkaisut x:lle semmoiseen yhtälöön, missä tämä meidän kirjoittama lauseke on yhtä suuri kuin 0. Ja vielä E-kohdassa expand-komento. Tämmöisessä tulomuodossa oleva lauseke. Expand-komento kertoo nämä sulut tästä auki, eli valitaan koko lauseke, Symbolics ja expand. Me saadaan se sama lauseke sitten auki kerrottuna, nuo sulut. Kakkostehtävässä pitäisi kirjoittaa tuo funktioksi mätkädiin ja siitä pitäisi ratkaista symbolisesti se muuttuja x. Eli määritellään funktio fx kaksoispisteellä yhtäsuuruusmerkiksi, tai tämä määrittely yhtäsuuruusmerkki x kolmanteen
plus 6x toiseen miinus 30. Ja nyt sieltä pitäisi ratkaista symbolisesti muuttuja x. No, se solve-komento nimenomaan aina ratkaisee, että milloin tuo lauseke on yhtä suuri kuin 0. Me voidaan tähän suoraan perään syöttää, jos me avataan täältä tämä symboliksi-valikko, niin me voidaan tähän suoraan perään laittaa solve. No. Noin nyt. Otetaanpa uudestaan. Eli solve-komento. Ja nyt solve ja x-muuttujalle. Solve ja sen jälkeen pilkku ja x, niin se ratkaisee meille sen kyseisen yhtälön, missä tuo x3 plus 6x toiseen miinus 30 on merkattu yhtä suureksi kuin 0. Eli tietysti kun on kolmannen asteen yhtälö, niin siitä tulee jo aika hankalan näköinen lauseke. Eli tosiaan siinä vaiheessa, kun funktio on määritelty, voi kirjoittaa, tai siis valita tuolta solve suoraan siihen perään, pilkku x, niin se ratkaisee sen meille tuon muuttujan x-suhteen. Kolmostehtävässä pitäisi symbolisesti ratkaista noita lausekkeita. Symbolisissa ratkaisussa pitää muistaa, että me ei voida käyttää sitä yhtä suuruusmerkkiä tavallista, koska silloin se laskee meille sen numeerisesti siinä A-kohdassa kosiini pi jaettuna 3. Siihen pitäisi lisätä tangentti 2 pi jaettuna 3. Ja nyt kun nähdään, kun me tämä tavallinen yhtäsuuruusmerkki laitetaan, niin se ratkaisee siitä meille desimaaliluvun. Jos me halutaan se symbolisesti ratkaista, niin meidän pitää käyttää tätä symbolisen ratkaisun nuolta sen yhtäsuuruusmerkin sijaan, eli valitaan tuo, niin me saadaan se sama vastaus sitten tarkkana, eikä desimaalilukuna puoli miinus 4 juuri 3. B-kohdassa, jos meillä on murtolauseke tai murtolukuja, jos me halutaan sieltäkin tarkka vastaus, niin meidän pitää taas käyttää tätä nuolta, muuten me saadaan vastauksena sieltä 4 juuri, eli 21 jaettuna 11. Ja sitten toinen murtoluku on 5/3. Se on jaettu 3. Taas kerran, jos tässä painettaisiin yhtäsuuruusmerkkiä, niin tulisi desimaaliluku, mutta kun me valitaan tuolta tuo nuoli, me saadaan tarkka murtoluku sieltä vastauksena 118/99. C-kohdassa sama juttu. Siellä taas pitää käyttää sitä nuolta. Joo, paitsi että se ei tunnista tuota log. Luonnollinen logaritmi, siitä se ei saa. Eli luonnollinen logaritmi on ln ja log on kymmenkantainen logaritmi. Se ei saa sitten tämän enempää sitten sievennettyä.
No me voidaan näitä expand, simplify ja niin edelleen komentoja käyttää sitten toisellakin tapaa, eikä valita tuolta valikosta. Nähdään, että se on täällä symbolikikkunasta, löytyy ne samat, eli me voidaan kirjoittaa funktioiksi ne lausekkeet ja suoraan siihen perään käyttää näitä eri operaatioita niin kuin me tehtiin jo tuolla aikaisemmin sen solve-funktion kanssa. Eli nelostehtävässä meillä on taas tällainen tulomuodossa oleva lauseke. Ja nyt jos me halutaan kertoa auki noin sulut tuosta, niin valitaan tuo lauseke, painetaan suoraan siihen expand perään ja me saadaan se auki kerrottuna tuohon perään. Vitostehtävässä ihan sama juttu, mutta pitäisi käyttää simplify-komentoa. Eli määritellään tuo funktioksi. Sini pi jaettuna 2 miinus x. Tästähän sieventämällä pitäisi tulla cosini. Niin kuin kohta nähdään, kun varitaan täältä toi simplify, niin MATCAD sieventää ton sini pi per 2 miinus x pelkäksi cosini x. Eli sen jälkeen kun on se funktio määritelty, niin valitaan täältä symboliksi menusta vaan se toiminto, mikä milloinkin halutaan toteuttaa. Kutostehtävässä piti vielä factor-komentoa käyttää samalla tavalla. Uusi funktio. X toiseen. Ja taas meillä on valmiina siinä funktio määritelty. Nyt me halutaan se tulomuotoon muuttaa. Valitaan täältä symbolic-menusta factor, mikä löytyy tuolta. Noin, niin se on siinä tulomuodossa esitetty. 7-tehtävässä piti kokeilla vielä float-toimintoa, mikä löytyy täältä symbolic-menusta. Eli jos me ratkaistaan ensiksi se symbolisesti tarkkana arvona, halutaan kuitenkin vielä myös desimaaliluku, niin se onnistuu tuolla float-toiminnolla, eli tuossa cosini pi jaettuna 6. Jos ne ratkaistaan ensin se symbolisesti, sieltä tulee 4 juuri 3 jaettuna 2. Jos me tuohon perään halutaan sitten vielä numeerinen, voidaan valita tuosta float-toiminto. Sitten se kysyy sitä desimaalien määrää. Otetaan tähän 4 desimaalia. Saadaan siinä ensin tarkka vastaus 4 juuri 3 jaettuna 2. Ja sitten tällä float-toiminnolla saadaan siitä perään vielä tuo desimaali numeerinen ratkaisu. Kokeillaan vielä p-kohta. Vähän pidempi lauseke. Eli siinä on meillä trigonometristen funktioiden arvoja, jossa ensin tarkka vastaus tuolla symbolisella ratkaisunuolella. Cosinista ei löydy tarkkaa vastausta. Ja jos sitten halutaan numeerinen ratkaisu vielä siihen perään, niin valitaan tuolta toi float ja otetaan vaikka 6 desimaalia vastaukseen, niin siinä on meillä ensin tarkka arvo nuolen jälkeen ja sitten float-toiminnolla 6 desimaalin tarkkuudella vielä numeerinen ratkaisu tuosta lausekkeesta.